Moikka! Tänään on toukokuun 13. päivä 2024. Letään siis viikkoa 20. Ja nyt se loppu on sitten lähellä. Elikkä tällä viikolla pitäisi sitten lehmien lähteä. Se on sitten uusi elämä edessä. Niin. PA tuli siihen. Pitäisi olla sen siskolikankin jossain sen täplyksen. Pitäisi olla täpliksenkin jossain. Tänään tuntuu siltä, että joko se kevät nyt vihdoinkin alkaisi. Ensimmäinen oikein kunnolla lämmin päivä. Ja noi toukotyötkin saatu aluilleen. Tai meidän osalta ne nyt on sitten saman tien loppukin. Elikkä pikku kyntö isännällä oli ja sitten yhteen peltoon piti lanta levittää. Mä tein siitä pikkasen videon, niin en siitä nyt tällä videolla sitten enempää. Ja mulla on viime viikostakin kuvattu videoita, mutta en ole niitä editoinut, että teen niistäkin sitten oman videonsa. Tällä videolla meinasin tosiaan niin nyt tästä asiasta, kun ne lehmät meiltä tosiaan nyt sitten lähtee. Ja kun sillä eräällä aikaisemmalla videolla kovasti olin tyytyväinen ja kehuin, että ei mitään ihmeellistä on navetalla, niin kylläpä sitä nyt sitten on ollut sit senkin edestä. Elikkä sitä isäntä vinkkaa kanavalla katsoneet, niin tietääkin jo, että se lypsykoneen pesuri, siitä se lämmitysvastus tilttasi ja siirryttiin sitten taas siis sellaiseen perinteiseen systeemiin, että saadaan putkisto ja lypsimet pestyä, niin ei se nyt sitten kaikki siihen jäänyt. Voidaan mennä vaikka tonne navetalle, niin mä voin siellä sitten kertoa ja näyttää, että mitä kaikkea muuta on tapahtunut. Joo, eli siis tämä pesuri hajosi silleen, että sit se lämmitysvastus meni ja otettiin sitten tämä allassysteemi käyttöön ja se on ihan hyvä systeemi ja eikä täällä nyt juuri mene paljon sen kauemmin aikaa, että ei hidasta, että tollahan sitä silloin 98 aloitettiin, kun toi putkilypsykone tuli meille. Niin tulihan nyt vielä verestettyä nekin muistot sitten. Pitääkö tuonne laittaa vähän valoa. Tässähän oli helkan paikka, mutta nyt siinä on toi untuva. Mä kerron kohta, että minkä takia siitä helka siirrettiin tonne karsinaan. Näillä ei ole täällä mitään hätää näillä muilla. Laitanpas valon tonne.
Juu, eli Helka on täällä Karsinassa nyt. Ei Helkalla mitään hätää enää ole. Eikä sillä nyt silloinkaan mitään isompaa hätää ollut, mutta en tiedä sitten, oliko se nukkunut vähän kauan sillä samalla kankulla, kun se ei sitten meinannut päästä ylös. Niin siirrettiin se nyt tähän Karsinaan, kun tää on vapaaksi sai. Niin nyt ei ole mitään ollut. Ei ole mitään sen puoleen Helkalla, mutta kylläpä se sitten vielä keksi, että sillä toi tuolla on vihreä tarra tuolla vasemmassa etujalassa, eli vasin etutissi, niin se alkoi soluttamaan. Sitä tarvitsee lypsää eroa. Ja täällä oikeassa takatississä tai ja oikeassa takajalassa niin on toi merkki sen takia, että silloin se tissi ummessa. Et siitähän tuli koko ajan sen poikimisen jälkeen hyvin vähän maitoa, niin mä sen sitten umpeutin siinä jossain vaiheessa. Että sit on kolmesta tissistä lypsetty ja nyt tosiaan sitten niistä kolmesta toi yksi. Yksi alkoi soluttamaan, niin se on sitten eroon lypsyssä. Mutta joo, täytyy tosiaan Helka siirtää tähän vapaaksi. Eipä sillä nyt ole mitään hätää. Syö hyvin ja noin poispäin. Ja tosiaan se oli täällä se untuvani. Täällä on nyt rinsessa sitten. No sitten. Täällä poveri. Näette, poverilla on liivit. Mutaren liivi. Poverille kävi sellainen vahinko, että se astui yhden tississä päälle. Katsotaan, saadaanko me. Takatissi. No, ei oo hätää, ei oo hätää. Ei kosketa. Tollanen pieni vekki. Mut ei tullut kipeäksi. Se ei ollut niin syvä. Laitettiin sitten tämä liivi sille varmuudeksi. Ihan hyvin saa lypsettyä. Saa maidot tulee, ei vaikuttanut siihen millään lailla. Mutta sellainen kävi. Ja kuten kuulette, että vaikka ollaan tässä puhaltimen alapuolella, niin on ihan hiljasta ja se on tukittu. Siitä siitä ropellista, niin vissiin laakeri alkaa olemaan vainaa, alko pitää sellaista metakkaa. Että todettiin parhaimmaksi, että sammuttaa sen. Täällä on nyt niin vähän näitä lehmiä, että pärjää ihan hyvin noilla kahdellakin. Ja päivällä sitten laittaa vaikka ovet vielä auki, niin ei tule mitään ongelmaa. Mutta varmuuden vuoksi nyt sitten tosiaan niin sammutettiin toi, ettei vaan ala yli kuumenemaan. Ja siihen piti toi levy laittaa sitten miksikä se sanottaisi, tulpaksi. Niin että sieltä ei sitten ala niin tänne navettaa päite työntää sitä kylmää ilmaa, kun öisin kuitenkin on aika kylmä. Tässä toi pimpula on ja sitten ultra. Joo. Ja sitten, ettei nyt liian helpoksi tää kävisi, niin tässä maitoputkesta
menee tuohon ilmaputkeen tuolla kirkas letku. Elikkä tällä. Niin. Tuo ryökäleen ultra keksi alkaa kiskomaan tämän pois tuolta. Elikkä siis tämän pitäisi olla tuossa, missä on nyt toi punainen tulppa ja sitten tuolla. Niin eihän se siellä enää pysynyt yhtään, kun se koko ajan siinä oli. Niin tonne piti nyt laittaa sitten tollain tulppa, niin ei tarvitse tämän kanssa taistella. Sinä ryökäle keksit vielä semmosen tempun, niin kyllä osasit. Ootko vähän höppä? Et kyllä se kuulkaa niin on, että kyllä sitä loppuun asti niin näköjään jotain souta täällä on. Tiedä vielä mitä kerkee tapahtuu. Että nyt ei vaan kukaan kupsahtaisi. Nyt kun sen sanon, niin huomenna aamulla saattaa sit joku olla hengettömänä tai henkitoreissa. Joo, elikkäs vielä muutaman videon verran tuolta navetalta tulee videoita ja kyllä ne navetasta sitten videoiden teko varmasti jatkuu jossain vaiheessa, mutta sitten ihan toisissa merkeissä, että katsotaan mitä sitten se aika tuo tullessaan, mutta nyt kun lehmät tulee lähtemään, niin meidän on tarkoitus se siivota ihan perusteellisesti, purkaa kaikki ylimääräinen ja pestä. Ja sitten katsotaan, että tuleeko se jossain vaiheessa johonkin muuhun käyttöön. En vielä tiedä tarkempaa kertoa teille, mutta onhan tässä sitten aikaa, että katsotaan, että mitä se elämä tuo tullessaan. Mutta tässä oli tosiaan nyt ihan nämä ihan viimeisimmät kuulumiset tällä kertaa. Pidän teidät sitten ajan tasalla kyllä, että milloin ne lehmät lähtee lopullisesti. Mutta näin. Ei mulla muuta. Moikka!